No niin, Janne Nurminen, just selkeästi jotain hengähtyneen olona. Mitäs äsken just tapahtui? No, juostiin pieni viivatesti. 45 sekuntia täysiä 10 metrin väliä ja minuutti huili ja sama uusiksi. Niinkin lyhyessä ajassa pystyy aika paljon hengästymään. Oliko rankka testi? Kyllä toi on yksi rankimmista, mitä mä tiedän, että se joutuu hapeuttamaan niin koville. Reidet on tosi apuilla ja kurkku huutaa, kun ei happi kulje. Hei, perjantain tulee vastaan Indians vieraissa. Tosiaan mennään Otahallille vierailemaan ja se on Espoon derby. Oot niitä pelannut kaksi kappaletta jo. Minkälaista peliä ootat tuosta inkkaripelistä? No, kyllä siitä varmaan tulee taas vaikea peli. Pienen tauon jälkeen taas mennä niin kuin kaukaloon ja tapella niistä pisteistä. Ja kotijoukkue Otaniemessä varmasti on, niin valmis jättää ihan kaiken ja vähän yli kaukaloa. Pisteet jää sinne, niin kyllä ihan parasta saadaan laittaa ja tapella tosissaan. Mutta en kyllä yhtään epäile, ettei otettaisi pisteet tänne Tapiolla. No hei, sä oot ollut Oilersissa nyt puolitoista vuotta ja nähnyt vähän Espoota ja pelannut täällä paljon. Niin kerrohan vähän, minkälaisia aikoja noi oikein ollut noin puolitoista vuotta? Ihan mukavaa on ollut, et ei mitään. Uusi ympäristö, niin pieni piristysruiske aina ja laadukkaita äijii. Ihan huippuja äijii niin ympärillä maajoukkueet myöden. Käynyt täältä porukkaa, niin totta kai hieno ympäristö olla ollut ja pelaa ja kehittyä siinä. Ja olosuhteet on ollut viimeisen päälle, niistä on erityisesti tykännyt. Hei, no, mutta sitten sunnuntaina kotona TPS vastaa ja sun veli Kulta on siellä kapteenina vastustajana. Kerro vähän, minkälaisia tuntemuksia toi ottelu tulee herättää? No, jos nyt oikein muistan, niin täällä ei enää tällä kaudella ole kapteeni, mutta ehkä varakapteeni. Mutta joo, niin on tässä nyt tällä kauden kerralla ja viime kaudella jo pari kertaa pelattu vastakkain, niin ei se nyt sen enempää enää tunteet herätä, vaikka siellä tietysti tuttuina aamuja on paljon vastaus, mutta edelleen ne kaksi pistettä siitä vaan niin kiinnostaa, että tässä on niin vähän pelejä jäljellä, että ihan jokainen piste me tarvitaan ennen kuin tämä runkosarja päättyy ja päästään sitten hyvistä asemista playoffeihin. Hyvä, hei. Mä annan sun mene rauhoittua, niin tsemppii peleihin. Yes, kiitos. Yes.